Mielestäni suulliset harjoitukset kieliopetuksessa jäävät vähemmälle huomiolle ajan puutteesta johtuen. Sen takia haluaisin näyttää tämän hauskan pienen toiminnon, joka löytyy Google Translate-työkalusta. En tule ollenkaan keskittymään tähän käännösosaan, vaan ainoastaan tähän syöttöosaan. Jotta saat tämän itse toimimaan, sinun pitää varmistua siitä, että käytössäsi on Chrome-selain. Muissa selaimissa tämä nimittäin ei ole aktivoitu. Voin ensin aloittaa valitsemalla kieli. Ja sen jälkeen otan puhesyötön käyttöön. Nu är det höst. Snart är det vinter. Det gillar jag. Voit tämän jälkeen kuunnella syötettyä tekstiä. Nu är det höst. Snart är det vinter. Det gillar jag. Ja voimme vaihtaa kielen. Soon it is winter. I love skiing. Soon it is winter. I love skiing. Opettajana voit keksiä kaikenlaisia harjoituksia, jolloin voit käyttää tätä työkalua.